on 22. päivä maaliskuuta ja ollaan kohta lähdössä tuonne verkolle taas. Tämmönen sumuinen keli, jotta tällä sattaa. Onneksi ei tuule hirveästi. Varmaan 3 metriä sekunnissa tää tuuli täällä. Vähän tuommoinen utunen keli. Iltapäivä verkkoreissu taas. Kohta sitä lähettää eilen. Joo, hyvältä näyttää. Muutama jääkarikka ja joo, tosiaan olla 2. En kyllä muista, että olisiko tänä talona oltu muita kertoja. Tunttuuko se? Ei tunnu. Saapas nähdä. On kyllä lokkeenakin tulla noita tosi hienoita lahnoja on tuolla naapuriverkolla ollut. Noin paljon noita lokkia tuolla. Kato, yksi! Elävä. Hyvin alako. Mitäkäs se nyt näin ikkästi on? Tämmönen jää. Hyvin alaka. Et sä kerinnä monta metriä tuota vettä? No ei. Olisiko se kala kuule nyt liikkunut? Onhan tässä ollutkin monta viikkoa sille, että se on niinku tosi laiskasti puinen. Missä se on? Hyvä homma. Toki ihan elävä oli, mutta ei tuntunut kyllä verkon päässä. Joo. Musta on ihan yläpäin. Mitenköhän se sinne on? No niin. Kato. Ui, ei ollutkaan. Aika, että nyt on tulossa oikein. Vesistö on puhistellut tässä.
kato. Oho, hyvä. No tuo on taas normiluokka. Mitenkä se näyttää tuu? Elää vielä. Niin, ne on mennyt vasta. Eikä ajeltu edes keleen. Niin, ai niin. Tää oli ihan alas. Joo. Vielä vähän kuulon kohdat. Joo. On tää pikkusen isompi kuin tuota. Ai niitä patterita en muistanut vaella. Nyt se on niinkö? Reilu 50. Mutta meillä sinä olisi. Niin. Kato, mitä tullut. Niin. Tähän olisikin ihan hyvä ressio niinku. Nyt. Niin. Siellä on. Ja kato. No perro. Harmi kun eikä ei ole lähtinyt mukaan. No, niin. Onko se jääkis se jo? Joo, jääkis. Sille ei ole vielä niitä raitoja kerätty. Tää on vähän isompi. No, tää on kyllä ihan retki. Kauttahan tullako turskahtaako vereet. Voitahan nyt asettua. Sä päättää tulla ennätys. Niin, pitkästä aikaa. Tää on hyvän kokoinen ahve. Perhana. Kuplia noussa sille joku. No niin. On kalaa muuten liikkunut nyt. Joo. Tää lähtee pilkille muuten viikonloppuna. Lakkala on loppuverkko. Vielähän se on tuo ala. Niin. Mitäkä tää onkin? Mä jotenkin ihmeellisesti. Siellä on nyt lahna. Ei oo, hyvä. Hyvä. No niin. No kyllä nää meille riittää jo kahtemmin. Mutta on meillä vielä tässä verkko. Niin
Niin miekö nyt nostaa? Ai jai, kun sillä on liikkunut kalanen kyllä. Anni, se oli se nyt se väärä. Ei tunnu mitään. Tää on aina hirmu painava tää verkko. Tää on metri korta. Joo. Kato, ei. Ja karkas. Hyvä. Nyt tuleeko vai? Lahna on sekki. Vitsi, se ui tunne. Nyt oli käälokki. Lahna oli sekin. Täällä on kalla, kuule. Taitaa olla lahnaparvi, kuule, on mennyt hirmunen tästä. Elä. Ei se ihme, että tuolla tulee tuolla naapuriverkolla on lokki niin pirusti. Tuonne jäi nimittäin ussampi. Lahna veikkasi. En ole kyllä ihan varma. Näkyy ihan selvästi. Aina tuo yksi lahna. Joo, ainakin 3 kalaa oli. Siinä on käänne joku. Niin. Savut jättänyt. Tää kyllä se leviää hyvin. Voi vitsi. Taas painavaksi. Oh, on! Me ei katsota lahnapenaa. No tää on jäykkivä. Tuo näin hyvin kallahan ei tullut pitkille. 3 kallaa suunnilleen antanut tulla. 3-2. Tuossa on kansanjohtaja Röhnä. Isompi lahna. Eikä ollut. Kato, nyt sillä on joku. Oh. Siinähän tuo näkyy pyrstö. On kyllä lokkilalla riemun päivä. Kato. Eleekkarimmonen lahnaparvi. Tuolla näkyy vaan lisse. Ne on tuossa.
taas. On kyllä lahna. Ei se ihme, että tää verkko oli aika painava. Hän tuonne kuhaa soviikka, kun on paljon tuota lahna. Nonni. Siinä on vielä monta. Jos ei toisen, niin otan vähän sinne päin, niin miekkipä sen. Vielä, joo. Siinäkö oli kaikki? Ei ollut kuin yksi kuha tässä. No niin. Hyvin on kyllä.